Me ei ehkä tiputin yhden. Tossa mä oon tossa kulmalla on ja me tää puolelle meni Joonasella jässiin. Pitäis mennä varmaan tonne kontille jonkun. Tai pari. Okei, okay. Pois. Ui jes, me sain vähän tiitun. Toinen kerta. Ei. Alle ja eteenpäin vai mennäks me tästä? No, sisältään. Joo. Itse vittu. Siellä on ihan helvetin kaunis ja mistä viimeinen suoja. Viimeisessä huoneessa. Suojassa. Ole hyvä. Sisällä vihuu vissi. Poistu teet tilaa vähän, mitu siihen. Mitu tosta ulkokautta. Hyvä, kun on aina noin kaukas. Kiitti, onneksi tuommoinen video. Yks pois metästä! Otetaan sieltä sisälle mieluummin. Ei, tossa on toi suoja ees. Jos näette minun tornado siinä, niin poimikaa ylös. Minkä väri? Musta. Okay.
Kat me sai sut granaatilla. Kat me sai sut granaatilla. Huomaa. No vittu. Sitä sinun lipastelmaa. Sisältö. Sisältö on niin. Täällä, täällä, täällä. Aina, aina. Missä? Mihin se ampui sen? Mihin se ampui sen? Okei. Saunakulma jossain paukkuu. Joo näköjään. Jos mä saunaan haluttu mennä, niin pitää mennä sitä eri kautta kyllä sitten. Häh? Varmaan se kannattaa. Tässä 2 metriä laittaa pitkiä. Jotenkin sille. Missä? Ah, tuletko? Onks tippunu? Jaa, sori! Pois ees, pois ees! Yks pois! Yks taitaa olla vielä! Ampuu! Oh, tos kulmas varmaan! Me on 6 teestos enää. Ilmeisesti tarkki. Mont lähti, 2, joku juoksee. Anna loppu akku. Onks se tyhjä? Onks se ees tyhjä nyt? Ei näy. Sokka ees täällä on meni. Välikössä? Okei. Punaista! Jatketaan pää. Ottoni. Jaa, kontraa. En muuten vaihtaa. Oho, tuli muuten nyt tosi lähelle. Ihan helvettiä. Ei käy. Otetaan katsomaan. Vaihtaa. Roikul tulee tippu tähän miu eteen. Hei nyt! Nyt suojaa sinne laajalle vaan, niin me mennään liima takaa tohon. Ajo! Okei! Just tuli vissiin Elias siellä.
päepamppu. Mene oikealle! Mulla on jos automaatti syötty. Tai ainakin toi manuaalipaska. En tiedä. Mitä kävi? Kontiraudasta tuota. Mahoutas noita. Mahot. Kää vittu siihen tuli. No. Ei kasi jos sieltä palloa tulee. Niin. Onne sinua tää. Kolme yks. Mitä? Ei! Lähdet taas! No niin. Yks pois. Jep. Kovasti kairaat oot kyllä. Jep. Monsin kontilla. Mitä? Sen kontilla. Kaks aina. Auto tallilla vissiin. Useampi. Ja muita sitten kyllä näkee. Jos kun pääskään sitä puhistaa tota kontikulmaa tosta. Aika hiljattaa lähdetään oikein. Tossa on aika paljon puuta edes koittaa ampua. Ammu jaloille jos näkyy, onks se niin paljon lunta. Se nyt liikkuu jo. Mä tohon laita. Come on.